Tervetuloa Toijalaan. Täällä meillä tämmönen pieni loppukesän myrsky vähän yllättää. Mutta täältä meillä on tulossa myyntiin aivan ihastuttava omakotitalo. Mä oon Jusleni Ilari Remax Kodinonnesta. Mennäänkö kattoon sisältä, mitä sieltä löytyy? Eikä ollutkin hieno sisältä, oli korkeata tilaa, paljon eri huoneita, tosi monipuolinen ja iso. Tää sijainti, missä me ollaan ihan tässä Toijalan keskustan vieressä, eli tästä on loistavat liikenneyhteydet. Haluat sitten käyttää junaa tai esimerkiksi omaa autoa, pääsee niin Tampereelle kuin Helsinkiin. Eli yksi iso asia vielä tässä on lähellä koulut, päiväkodit, kaupat, kaikki muut, eli palvelut ihan lähellä. Hei, olisiko tää sun uusi koti? Mä oon Jusleni Ilari, Remax Kodinonnesta. Ota rohkeasti yhteyttä.